On kaunina muistona Karjalamaa, mutta vieläkä soimessa soinnatta. Kun soittoja sormessa kuulossaa Säkkijärven polka. Se polka täs mennätä mielen tuo, ja se ootoa kaivuta rintallu. Ei soittaja haittarin soittaa suo Säkkijärven polka. Nuoren ja vanhan se tanssii vie, ei siellä polkalla vertaalia. Sä tanssana vaikka mieron tie Säkkijärven polka. Siinä on lippunas lainetten, siinä on huojuma onkeien. Karjala sai kaikki tietessä Säkkijärven polka.